Okei. Täällä on ollut tutkimusmatkailijoita ennenkin, mutta eivät kai ollut sit varautunut niin hirveän hyvin. No, se on lukossa. Saisiko tän tästä auki? Nope. Hetkinen. Aivan. Okei. Okei, check me out. Kop, kop! Tervetuloa. Mieti, kun on seissut tuossa ovessa kiinni, olisiko tullut vähän lähtö? Mitä? Jaa, aika loppuu taas. Oi hitto, mikäs toi ulina on? Paljonko mulla muuten on filosuissa aikaa enää? Onhan meillä aikaa, ei oo loppumassa minnekään. Lisää pökköä pesä. Hei, lataa ase, sun lipas on vajaa. Они тебя не тронут. Обернешься к ним спиной, тебе конец. Если они начинают нервничать, отходи спиной, не спуская с него глаз. А выстрелишь, вообще больше ничего не увидишь. Ymmärretty. Ei. Voi piru, vie monta näitä on täällä. Danila, varo. Saatanan syöpäläiset! Elääkö se vielä? Elää se. Selvä, me joudutaan nyt jatkamaan yksin. Okei, meidän pitää löytää se kartta jostakin. Mut joo, mistä justiinsa Miller meille kertoo, on toi Librarian vihollinen. Elikkä ne on tommosia isoja gorillaa muistuttavia kusipäitä. Ja ne on todella vaarallisia. Ne lyö ja puree ja raapii todella kovaa. Mutta ne ei hyökkää, jos niitä katsoo. Tai ne todennäköisesti ei hyökkää silloin. Jos semmonen suuttuu meille ja tulee liki, meidän pitää vaan tuijottaa sitä kiven kovaa suoraan silmiin, niin ne saattaa lopulta jättää meidät rauhaa. Toivottavasti. Mitä hutkit siinä? Lopeta. Okei. Okay. Let's go. Toivottavasti nyt kovin moneen törmättäs. Yeah. All right. Я снова был наедине с ужасом. И мне предстояло взглянуть ему прямо в глаза. В прямом смысле этого слова. The Great Library. No niin. No niin, siinä heti on yksi. No, katsotaanpas nyt, pitääkö Millerin puheet paikkaansa.
edetään mahdollisimman hitaasti. Oliko mulla muuten ihan kävelynappi tässä? Katsotaas. Ei. Ne on totta kai täysin tapettavissa, mutta ne kestää tosi paljon. Ja ne tulee niin nopeasti päälle, että sulla pitää oikeasti olla se etulyöntiasema siinä jotenkin. Haulikon panokset on nyt erittäin hyvä idea. Oh, ota vittu. Oh. Oh, kirjastoanomaali jää jumiin. Joo, siinä se on. Okei. Morjes. Ootko lukenut mitään hyvää viime aikoina? Mä oon tot roadside piknikkii meinannu lainaa. Okei, ehkä sekin tykkää siitä. Selvä, no niin. Ne hyppää pois välillä, niin meillä on nyt vähän sen aikaa liikkua täällä ja tutkia ennen kuin se kusipää tulee takas. Okei, demoni, loistavaa. Minnehän me haluttais mennä? Tonne. Moi! Moi! Jos me käännetään meidän selkä, niin toi raiskaa... Siis... raatelee meidät saman tien. Ne saattaa kiivastua myös ampumisesta, joten mä en... Okei, okay. Moi. Hei, sulla on kaveri tuolla oikealla, haluatko mennä sitä moikkaa? Niin joo, että koska tää nyt on Ranger Hardcorella tää peli. Mulla ei oo aavistustakaan kuinka nopeasti nää tekee meistä selvää. Okei, okay, hyvä. Please, älä ota ittees! Okei. Okay. Täällä on happisäiliö. Moi! Tässä on Meinasin ottaa tuota Darwinin kirjaa sulle tosta. Moi! Nyt jos se yksi tulee meidän takaa, niin me ollaan fucking dead. Älä. Juman kautta tuu meidän taakse. Tos vaiheessa olisi pitänyt pakittaa rauhassa. Okei, nähtävästi tässä kentässä on semmonen kiva pien ominaisuus, että jos nää kehonrakentajat listii sut, niin tää kenttä crashaa sen jälkeen aina kuten lataa, niin mun piti mennä asetuksia vähän säätämään. Please, älä tapa mua. Mä en jaksa aloittaa tuolta äskeisestä huoneesta koko ajan uudestaan. Please. Sä et ymmärrä mitä mä meinaan. Okei, älä huuda. Tää ku konsolipelaajan kanssa väitteellis hemmetti FPS:stä. Ihmistyymä ei näe 24 FPS:stä yli. Kyllä minä tiiän, minä luin netistä. Ihmistyymä ei näe 24 FPS:stä yli. Sen takia leffat on kaikki 24 FPS.
Pitun tyhmä. Okei, mitäs täällä on? Älä. Aha, okei, parannettu. Näitten aukkojen alle ei myöskään kannata mennä. Wow. Mit? Mulkku! Laittaa oveen kiinni. Okei, nähtävästi ne on onnistunut kaatamaan yhden näistä. Tosin se vei mukanaan kolme tyyppiä, repi niitten raajat irti. Ja kaivos silmät kuopista. Wow. Vähän filsua tilalle. All right. Wow, hei. Morjes. Mitäs kirjaa etit? Voin auttaa. Niin, mutta jos joku siellä peppukki pöytyi tuosta konsolikommentista, niin mä pelaan molemmilla. Mä pelaan PC:llä ja konsolilla, joten, you know, mä en vihaa konsoleita. Mä tykkään niistä tosi paljon. Niissä muun muassa ei ole tällaisia saakelin crashia ja bugiongelmia, mitä sä joudut koko ajan googlettamaan netistä. Se on oikeasti yksi etulyöntiasema konsoleilla. Ne toimii yleisesti paremmin. Sä laitat levyn sisään, ja se niinku vaan alkaa se peli ja sä pelaat sitä. Sinun tarvitse koko ajan googlettaa, että minkä takia mul puuttuu seinät pelistä. Kyllä, konsoli on parempi. Voit mennä. Mä myönnän. Voitit. Älä tapa. Kipee vaan ylös. Anna mun olla, please. Yeah. Yeah, fuck you. Mä inhoon selän kääntämistä noille. Legit! Se on legit pelottavaa! Hei! Juhu! Älä revi! Ah. Huhho, okei. Okay. Mitä sillä oli? Sillä ei ollut mitään. All kinds of good shit. Ei. Fuck this shit. Etenkin kun tällä Ranger Hardcorella nää oikeesti vaan headbuttaa sua kerran, niin henki lähtee. Toi demoni lentää tuolla pihalla, niin sekin varmaan tulee pureen mua ikkunasta jossain vaiheessa. Ei hitto, mitä mä... Hups. Taskut niin tänä kamaa, että... No niin, tässä se on. Awesome. Oi juman kautta, mikä sokkelo. Oh my god. Morjes, miten menee? Hei, kello on aika paljon. Mhm. Joo. Niin, mene kuvaamaan sitä Minecraft Let's Playtäs. Muuten hauska vinkki, te näette tosta Artiomin kellosta, mitä kello on niinku oikeesti, mihin aikaa mä oon kuvaamassa. Juokse. Ah, jes.